Joonas Pylsy, Happeesta aikanaan lähdit pariksi vuodeksi Sveitsiin ennen kuin klassikkiin tulit. Tuolla Sveitsin vuosina aika isoja harppauksia otit pelaajana. Mitä kaikkea sen takana on, että siellä kehitys tuli? No ehkä aloin enemmän keskittyä tuohon urheilemiseen, että niin Happeessa oli ehkä enemmän semmoinen harrasten meininki oli, ja silloin tein kouluakin samalla, yliopistossa opiskelin, että sitten kun lähdin sinne Sveitsiin, niin päätin, että laitetaan kaikki pelit urheilulle. Niin, se on kannattanut. Viime MM-kilpailussa valittiin tähdistökentälliseen ja Sveitsiin olit lähdössä ensi kaudeksikin, mutta varmasti aika paljon tähdistökentällisen pelaajalla on porukoita perässä. Ihan rehellisesti, kuinka paljon tuli yhteenottoja ensi kaudesta? No tuli kyllä useammista seurasta sekä Suomesta, Ruotsista että Sveitsistä, mutta mulla oli hyviä muistoja Sveitsiltä ja Sveitsin vuosilta, niin siksi ehkä päädyin siihen, että niin lähdetään vähän tuttuun ympäristöön ja sitten ehkä semmoinen fiilis on jäänyt, että on klassikissa periaatteessa antanut kaiken, niin haluan vähän sillä tavalla lähteä uudistamaan ja myöskin pelaajana lisää kehittymään. No kuten noissa mainituissa MM-kilpailuissa ja nyt myös tänä keväänä, kun panokset kasvaa, niin tuntuu, että Pylsylläkin taso nousee. Mistä se johtuu ja jännittääkö yhtään nämä isot pelit? No totta kai, niin jos ei jännittäisi, niin sitten olisi varmaan väärässä paikassa, että niin peli muuttuu vähän suoraviivaisemmaksi näissä niin kovissa peleissä, että se ehkä sopii mulle paremmin, että mennään vähän suoraviivaisemmin maalille ja ei välttämättä haeta niitä kaikista hienompia kuvioita, niin mä uskon, että sitä kautta mun vahvuudet on tullut enemmän esille. Tällä kaudella on mahtunut pientä loukkaantumistakin ja paljon teillä on ollut tapahtumia, MM-kisat, Champions Cup, niin edelleen. Miten Joonas Pylsy irtautuu salibändistä ja onko tämä kausi ollut sitten kuinka raskas? No ehdottomasti on pitkä ja raskas kausi, jos mietitään, että niin se alkoi silloin viime keväänä ja olisiko meillä jotain 70 peliä varmaan lähemmäs tullut tänä vuonna, niin ehdottomasti on ollut niin raskas, mutta vielä pitää jaksaa sitten pari viikkoa tai riippuu kuinka kauan nämä pelit sitten kestää. Tämä loppuksi hieman kevyempää kysymystä. Sain sellaista vihjeä, että kun 2017 voitte superfinaalin, niin siellä aika paljon oli samppoita jaossa ja Joonas Pylsyllä kuulemma näitä samppoita vieläkin. Pitääkö paikkansa? Mikä on tarina tämän takaa? No, pientä värjäilyä ehkä Salmiselta tai joltain tullut tämä, mutta niin siellä taisi muutamat pelikaverit laittaa vähän samppoita niin kassiin, että ei niitä ihan niin paljon tullut mukaan, että niitä vielä tänä päivänä olisi.